Kilpailijat, hyvät toimitsijat, vielä kerran, 7. kerran tervetuloa teille tänne Mekkorantaan. Täällä tämä kapina Talvi JM Ähtärin urheiluautoilijoiden järjestämä kisa on upeasti lähdössä käyntiin ja nyt on listat kourassa meikäläisellä tuosta, että se oli nätti auto. No, joka tapauksessa niin näin siellä nyt sitten painetaan menemään ja tosiaan sieltä tulee numero 13, ykkösenä Matti Koivisto, kakkosena numero 15 Kestimäki Ähtärin urheiluautoilla kuljetus Kestimäki Opel on tuo hänen ajokkinsa Ähtärin värit siellä hienosti kuvioissa mukana. 1, 2 suoraan semifinaaliin, lopulta käydä vauhtia keräilyä lähdöistä ja 1, 2 siellä painakaa suoralle ja kun lumipöllyä niin oikein noita numeroita meinaa meikäläisen vanhat silmät erottaa. Kyllä se Ketomäki on siinä kakkospaikalla 13. Jonimäki rannalla pikkusen näyttää kello olevan kasassa tuosta kalustosta, on vähän kipeätä tehnyt ja joutuu keskeyttää. Siellä tehtiin mäkiset, eli konepelti tuulilasille ja kiitti ja kuitti, eli tosiaan tuplaliput heiluu siellä, eli nyt sieltä sitten sen puuttuvan pykälän, eli Veini lähtee laskemaan nyt todella tyylikkäästi tuolla saapilla ja pitää ykköspaikkaa hallussaan tässä. 3 parastahan tästä voitto tuolta 21 vuodelta, kun sieltä tulee sitten Viitarekoilla Tiikkainen, Kumpula, Hongisto, Pöytälaakso ja kyllähän sieltä numero 4 lähtee Petri Kumpula todella hienosti. Autoliitto Härmä, Peltikeisari, Ala-Härmästä, Trala Oy, Voltin Peltikeskus, Lomarantala, MTY Talvitie eli Metsätuhoille Ärräpäitä tuli ihan kiitettävästi, kun numero 6 tuota letkaa siellä Olli-Pöytällä Ruuttula Nivalan urheiluautolla, ROYVV on siinä kakkospaikalla, 1, 2 tosiaan. Ja nyt siellä hyytyy kärjestä tai tulee joku muu onkelma sitten, koska ykköspaikka vaihtaa omistajaa. No se ei nyt Pöytälaaksoa siellä on. Koljosen Juuson pois, hakee kyllä hirveätä vauhtia ja ajolinjat varmaan tuolla edestä raapivalla on vähän erilaiset kuin tuolla kärjessä ajavalla kaverilla. Ottaako kiinni? No kyllä tuo aika lailla säilyy tuo rako. Hetkinen, siellä traktorihan siellä ottaa vielä jotain kalustoa pois tuolta, elikkä näin saadaan sieltä kalusto pyörilleen siellä täältä. Jännät hetket, jännän edessä ollaan, naisten A-finaali. Janika Viita, Inka Hillilä, Saila-Maria Saariaho, Emilia Alasaari, Marjo Saarimäki, Emma Helenius, Jurva, Suomussalmi, Lappajärvi, Härmä, Ähtäri, Äessä, lippu heilahtaa ja sieltä nyt tullaan kyllä niin rinnan taas. Viita vetää pitemmän korren tuossa kiihdytyksessä, mutta siitä välistä ovelasti luikahtaa numero 4 Emilia Alasaari, jos nyt oikein haistoin, niin tuonne ykköspaikalle. Näin taitaapi olla, kun katsotaan vähän tarkemmin, eikös Kilin kakka, kun 5-2 Hillillä Inkahan se oli, Inka painoi siitä, oli siinä 2 auton välissä ovelasti ja kun molemmilta puolilta hiljennettiin, niin hän löi lätkän lautaa ja painoi tuonne ykköspaikalle. Inka tuo letkaa siinä, kasvattaa kaulaa koko ajan, Janika Viita kakkospaikalla ja sitten Emilia Alasaari, joka oli tuo kakkosena lähdön jälkeen menevä leidi, niin on nyt sitten 3. 3 kierrosta. Pystyykö Inka pitämään tuon ykköspaikan loppuun saakka? Pääseekö sieltä Janika Viita kenties sitten nousemaan? On aivan siinä Inkan rinnalla ja työntää varikkokaarteessa rinnalle. On kuoleman paikalla, mutta penkka kutsuu. Pystyykö pitämään paikkansa? Pystyy. Rohkea veto, todella rohkea veto ja siinä meni muuten Emilia Alasaari sitten samasta raosta kuin siinä
ohitusta tehtiin, niin siinä Emilia pääsi nousemaan. Inka ykköspaikalta nyt putosi sitten tuonne kolmospaikalle, vai jäikö vielä, taisi muuten jäädä vielä neljänneksikin, eli siinä pääsi myöskin Marjo Saarimäki Ähtärin leidi tuolla sähköasennus Tigralla nousemaan. Janika Viita teki todella upporikasta rutiköyhää pelaajan tempun ja lähti työntämään rinnalle ja ohi. Janika Viita siinä ykkösenä, sitten kakkoseksi nousi Marjo Saarimäki Tigralla, Emilia Alasaari kolmantena Inka Hillillä hyvän lähdön jälkeen ja ensimmäisen kierroksen johtoasema vaihtui siinä neljänteen sijaan. No niin, tää on jokamiesluokkaa parhaimmillaan. Tää on sitä taistelua, mitä tänne on tultu katsomaan. Hienoja suorituksia, jotka ansaitsevat varmasti aina raikuvia uploadeja. Näin se on tästä finaalista. Aapo Luuri ykkönen, kakkonen, Topi Savela kolmonen, kakkonen, kolmonen, ykkönen, Topias Koskinen 5 kertaa jo radalla. Eli on pitkän linjan kautta tänne A-finaaliin tiensä raivannut, se on hienoa. Topias Koskinen, nelonen, ykkönen, nelonen, kolmonen, kakkonen, näin siellä A-finaali liikkeellä ja sieltä tulee 39 Antti Nukala, todella hienosti. Kärkinen lähtee, yrittää ulkoa lumipöllyn hälvettyä, katsotaan onnistuuko. Nousee kakkoseksi vai nouseeko, ei nouse, vaan on kolmantena menossa. Lähti tuolta ulkoa, eikös mitään, kun ykköseksi nousi, kun lumipölly hälvenee, niin näinhän siellä Kärkinen ykkösenä painaa menemään. Herra jänö, minkälainen temppu. Vähän Janika Viidan äskeisen lähdön temppua peesasi. Ja nyt 3-3 kalusto hyytyy, Topi Savela tuplaliput, vauhti pois, asema säilytetään. Sen jälkeen sitten hienosti muuten, kyllä nuoret ajaa kurinalaisesti, todella hienosti. Ihan sentilleen säilyy rako. Sitten kun on este ohitettu, niin urut auki ja kaasuttimen kurkut levälleen siellä, kun Kärkinen tuo letkaa. Kärkisen Atro on ajamassa kuin hurmoksessa siellä ykköspaikalla, meni ulkoa tuonne rinnalle, ja kun siinä sitten Nukala ehkä vähän yritti ajolinjalla, en sano peittää, mutta muuttaa sitä ajolinjaa, niin Kärkinen heitti sisälle ja ohi. No ei mitään, näin siinä Kärkisen johdolla tullaan, ja taas sitten tuossa tuplaliput ja taas sama homma. Samalla lailla tyylikkäästi vauhti pois, todella hienosti. Kärkinen määrää vauhdin siinä ja sitten taas urut auki, eli eteen saakka ohituskieltoasema säilytettävä, noudatettava erityistä varovaisuutta. Kärkinen tulee, todella hieno kulkeva kelpokerääjä Fiat. Joensuussahan ajetaan sitten tämän vuoden Jokkiksen SM, siellä on kyllä rataa lopetusuhan alaisena, kun ELY-keskus niitä päätöksiä tekee, mutta toivottavasti kuitenkin kisa saadaan ajettua siellä Joensuun Ylämyllyn upealla suorituspaikalla. Kärkinen tulee ruutulipulle ykkösenä ja sitten 392 siinä Antti Nukala ja sitten 37 Aapo Luuri. Nukala teki muuten hienosti, rehdisti, piti paikan. Jos hän olisi mennyt jarrulle, niin siinä olisi mennyt 37 Luuri ohi ja hylky, mutta siinä säilytettiin asemakkoina Unikon JM Juhannus yleisen voitto, muun muassa poikkinaintiajot yleisen 11. Sitten sieltä Antti Niemi, kuljetusyrittäjä Tampereelta, moottorikelkkailua harrastava Kaveri-Team Oy, Niemi taustajoukkoina Markus Koskinen siellä, kun myyntimies Ähtäristä lähtö tapahtuu, ja nyt tämä on finaali 3 kierrosta, ja kuka vie sitten etuvetokardaaniluokan
ykkössijan sieltä. 13 lähtee siitä todella eläkästi, eli Matti Koivisto Pohjois-Hämeen urheiluautoille. Vetokardaniluokan ykkösenä painaa nyt ensimmäistä kierrosta tuolla takasuoralla. Pystyykö pitämään tuon ykköspaikan? Oli Pieksämäellä todella nätillä parkku Amazonilla. Meikäläinen kuolasi sitä kyllä kovasti. Ei siinä mielessä, että olisin halunnut ostaa, mutta valitettavasti sitten Kardani tai ristikko Kardanista ajosi tulee vauhdikkaasti, mutta pikkusen meinaa viirata siinä ja pääseekö sieltä sivaltamaan sitten 3-4. Ei pääse ainakaan Esa Ketomäki vielä tässä vaiheessa, kun siellä 101 keskeyttää jo, eli 101 Markus Koskinen Ähtärin urheiluautolla Trislone Racing. Rellu on tuolla penkan päällä miettimässä syntyjä syviä, että miten tässä nyt näin pääsi käymään, kun minun oli tarkoitus ulkoa mennä ohi, mutta ei se onnistunutkaan. No, joka tapauksessa näin kärki tulee siellä ja tuosta ykkössijasta käydään vääntöä, sitten on semmoinen pitkähkö hajurako siinä. Katsotaan nyt sitten, että riittääkö. Ja pikkusen meinaa mennä pitkäksi ja se tietää sitä, että sieltä 3-4 pääsee kuittaamaan ykköspaikan itselleen. Eli näin Esa Ketomäki Lapuan urheiluautoilla EK Motorsport Citroen. Koivisto Matilla pikkusen ajolinja. Pääsi karkuun, siinä pääsi yli leveäksi niin sanotusti ja siinä kärppänä pääsi Esa Ketomäki Lapuan urheiluautolla EK Motorsport Citroenilla kuittaamaan. Kärpän näköinen mies, 2 lippua pitää tuonne Ähtärin eläinpuistoon ostaa, on niin kärpän näköinen kaveri, että toinen sisäänpääsyä, toinen ulospääsyä varten. No, joka tapauksessa näin sieltä nyt sitten 3-4 Esa Ketomäki etuvetokardaniluokan ykkösenä, numero 13 Matti Koivisto siinä kakkospaikalla, tässä tuo 2 kärki. Ja 101 siellä penkan päällä. Ja sitten ennen taukoa viimeinen lähtö 20. Arvutaan. Täytyy selvittää muuten sitten vielä yleisen luokan myötä, että missä on palkintojen jakoseremonia ja ostotarjousten purku. Kun sieltä sitten pikkuhiljaa lähtee liikkeelle ja eikä pikkuhiljaa lähdekään, vaan ihan räväkästi A-finaali, senioreitten A-finaali ja vauhtia on ja kukaan muu kuin Heimo tulee siellä ykkösenä, mutta sieltä lähtee Vanhapihan Jari kiertämään ulkoa. Onnistuuko kiertämään siinä? On niin samaa arvosta kalustoa. Hillilän kalusto tunnetusti liikkuu nätisti, pitää eikä pidäkään enää ykköspaikkaa, vaan siellä Juha Sillanpää Autoliitto Härmä Custom Parts ykkösenä ja Jari Hämäläinen Vilppilähtö. Jari Hämäläinen Vilppi. Maalituomari tuomitsee Vilpin ja hän on maaliin saapuneista viimeinen. Eli näin 28 Juha Sillanpää ykkösenä, 45 Jari Hämäläinen on kakkosena, mutta on viimeisenä. Tää on näitä mystisiä asioita. Ajaa kakkosena, on viimeinen. No, joka tapauksessa Vilppilähtö ja silloinhan siitä tuomitaan tuo Vilppilähdöstä, kun tuomitaan, niin siitä tuomitaan samalla lähdön viimeiseksi maaliin saapuneista. 5-4 Timo Väisäsellä vähän ongelmia, erittäin raskas käynti tuossa kalustossa. Kuinka paljon meillä jää kalustoa sitten tuonne yleiseen luokkaan, kun sieltä numero 28 Juha Sillanpää lähtee viimeiselle kierrokselle ja lähtee omassa yksinäisyydessään. Heimo Hillillä kakkosena, mutta Hillillä, jos ei tuolla Sillanpäällä epäonnea ole, kalustorikkoa tai muuta vastaavaa, niin ei kyllä tavoita tuolta takamatkalta enää häntä. Kun siellä nyt tosiaan sitten painetaan menemään takasuoraan, ruutulippuko odottelee? Kyllä, se odottaa tuossa pääsuoran puolessa välissä ja senioriluokan A-finaalin voittajana tulee ruutulipulle sieltä hetkinen numero 28 se täytyy olla, eli Juha Sillanpää, eli siinä 5-4 Päisänen otettiin jo kierroksella kiinni, hänet katsotaan sitten, eikä katsotakaan keskeyttäneeksi, hänhän ei
häntä ei ohitettu ennen ruutulippua, eli hän ajaa loppuun saakka tietysti. Näinhän se meni, kun tarkkaan tästä 15 kulmasta katsotaan. Näin on ajettu taas 2 finaalia. Nyt pidetään tuo tauko ja jos vanhat puheet, mitä on sovittu, niin pitävät paikkansa, niin se tauko on semmoinen 35 minsaa suurin piirtein. Eli siinä ennättää käydä hernekeitolla, vetää pari makkaraa, sämpylän, jälkiruuaksi kahvin ja korvapuustin ja tosiaan sitten, kun siellä nyt tosiaan sitten turvalippu alas. Lähettäjällä viimeistä kertaa valta ja voima. Lähettäjällä 10 sekunnin taulu ylhäällä. Vasen käsi ylös. Kilpailijoiden huomio. Itse lippu rävähtää ja sitten liikkeelle A-finaali 3 kierrosta. Kuka tulee sieltä parhaiten viivalta irrotaan kyllä nyt todella räväkästi. Ja eikös taas Kumpula sieltä tulee ykkösenä. Ja Pasuri lähtee ulkoa hakemaan kakkospaikkaa. Onko Pasuri nousemassa ulkoa kakkoseksi ja nyt 5-7 siinä Tero Rantalalla ongelmia. Kalusto ei nyt kyllä toimi sitten sillä lailla niin kuin mies haluaisi ja kyllähän siellä nyt näyttäisi sitten Petri Kumpula olevan edelleen ykköspaikalla. Pasuri kakkosena. Pasurihan ajaa tänä päivänä kuin hurmoksessa, eli on noussut tuolta sijoituserää ykkösestä tänne A-finaaliin asti. Ei ole kakkosena, on kolmantena siinä välissä, nimittäin 3-9 ja tuplaliput heiluvat. Nyt on otettava vauhti taas pois, säilytettävä asema tuonne STC saakka ja sitten taas urut auki siellä, eli näin siinä aluetuomarit seuraavat tarkasti, että hiljennetäänkö siinä niin kuin laki edellyttää, eli säännöt edellyttävät, kun siellä tuplaliput heiluvat, eli silloin on otettava vauhtia pois ja säilytettävä asema ja näin tullaan sieltä. Kumpula tulee todella hienosti ja ottaa taas vauhdin pois siinä, eli nappaa siitä jalkaa pois kaasulta ja vähän jarrua kyytipojaksi ja samaan tekevät sitten muutkin sieltä, kun sieltä nyt tullaan sitten tuolta takaa suoraan. Nyt tässä pikkusen ehkä ajetaan peräkkäin, kun Köyhän talon porsaat taas kerran sanottuna, eli näin siinä ei nyt oikein sellaista taisteluparia tiku ja takuu päässyt syntymään tässä A-finaalissa. Kumpula tulee lähdöstä maaliin ykkösenä, ottaa voiton kakkosena 3-9 Mika Nukala, sitten Pasuri pitkän linjan kautta tänne A-finaaliin. Sitten 28 sieltä tulee Juha Sillanpää, ruutulippu heiluu numero 6 Lauri Pöytälaakso. Eli kyllähän täällä on nyt tosiaan niin, ihan mahtava A-finaali ollut, mahtavia taisteluja, hienoja ohituksia, joka miesluokkaa parhaimmillaan. Muistakaa tosiaan, että sitten tuo upea talvimestaruuskisa, se on tuolla Saarijärvellä 2.–3.3.